Hyvää huomenta, hyvät katsojat. Nyt on hienot hetket esillä. Täällä on mies suoraan Britanniasta, Cardiffista, joka kiertää ympäri maailmaa. Taiteilija Nathan Wyburn. Nathan, good morning. Welcome to our show. Very nice to meet you. Thank you. Ja ennen kaikkea voi jännittää se, että Nathanilla on minun kuvani. Hän on saanut sen jostakin. Ja nyt sitten hän tekee siitä portretin taideteoksen. Ja se, millä hän sen tekee, on ketsuppi. Nathan, what are you doing now? I'm going to be making your portrait using tomato ketchup. Is it very difficult? It's quite difficult, yes. It's a lot thinner than paint would be, so you've got to get used to the texture, so I'm getting used to it. Yes. Is it some special technique you do it? Yes. Can you tell about that? It's quite similar to paint, but you've got to dab it on for the thicker bits and then just sort of get a tiny bit on your brush for the lighter pieces. So, and with the watercolor paper, it sort of absorbs into it, so it's quite good. Yes. Ja tässä Nathan sanoo, että hän on muotokuvamaalari pääasiassa, ja nyt hän tekee tässä aineena on ketsuppi, ja hän sanoo, että kyllä se on paljon vaikeampi kuin perinteisillä väreillä tehdä näitä töitä. Ja tässä ollaan jo alkuvaiheessa tässä työssä, ja hän sanoo, että tämä ketsupin kanssa pitää olla äärettömän tarkka, koska tämä on, kuten tiedämme mitä ketsuppi on, niin että se saa tarttumaan ja ennen kaikkea tulee siisti jälki, niin se vaatii taitonsa. Now you have started it. What have you done? First of all, I've sketched the outline you can show us. Sketch the outline of your portrait using a pencil. Yes. And then I've started to just do the darker bits of your eyes here, and then the thinner pieces of here, and then I'm going to do your mouth next, and then the rest of the face. It should be good. You can do it, please. Okay, great. Where have you studied this? I studied in Cardiff in the UK, and I've just graduated from university. So I'm a Bachelor of Fine Art now, so that feels very strange to say. Yeah. So you are a professional artist today? Yes. And you travel all over the world? I get to travel the world, yes, it's brilliant. In November, I visited Istanbul to make art with toothpaste. So it's all sorts of everyday materials that you find around the house that you wouldn't necessarily think to make a piece of artwork with. So it could be food products or things that you'd use, such as toothpaste or sand or soil, all sorts of different materials. Yes, and everything. Tässä tulee ei pelkästään ketsuppi, vaan mitä Nathan tässä sanoi, hän oli juuri Istanbulissa ja kun hän tekee näitä töitään, niin siinä oikeastaan alkoi mikä tahansa. Hän muun muassa ihan vaan hiekalla pystyy tekemään näitä vastaavia, ja olen kuullut myöskin, että toastista, paahtoleivistä syntyy myöskin portretteja, näitä muotokuvia ja milloin mistäkin. But how did you find this, for example, the ketchup on art? Yes, I got quite bored actually of just using paints and pencils. In university, I was trying to think of how to do things a little bit differently. And where I usually make the celebrity portraits, I tried to relate the person that I'm painting to the material that I'm using to paint them with, sometimes on a comedy level, sometimes on a sort of more conceptual level. So it's just good fun to be using everyday materials. Yes, but what say your professors and teachers when you have ketchup there? What they said? They thought it was a bit strange, but they sort of understood when I explained to them why I was doing it. So it's just great fun for me to be using things different every day. Nathan sanoi, että hän on ollut oman tiensä kulkija. Hän kokeili, että miltä tuntuu tehdä erilaisilla aineilla näitä muotokuvia kuin perinteisillä maaleilla. Ja siitä sitten lähti tämä tie. Ja kuten sanottu, niin tämä ei ole mitään ruoalla leikkimistä, vaan tässä on ihan täysverinen taiteilija töissään. Ja opettajat, professorit aluksi sanoivat, että tämä on hyvin, hyvin outoa, mutta mitä ilmeisimmin ei sano enää. Hei Mika, tervetuloa Mika. Tää tuli yllättäen siinä ohjaamoonkin. Otetaan Mika mukaan tähän. Huomenta Lauri. Good morning Nathan. Morning. Mika, sinä tuli myöskin tänne jo aamutuimaan. Mä sanoin että mä kysyin sulta heti kun nähtiin lämpössä, että tosi hauskaa Mika, että oot täällä. Mutta onko sulla joku nyt erityinen syy? On, ja se syy olet sinä osittain, koska minä halusin, siis toki me teemme illan kevennystä, sehän tämä pointti, mutta mä haluaisin nähdä, pystyykö Nathan siirtämään nuo uljaat piirteet ja tuon klassisen komeuden ketsupin kautta paperille. Täytyy sanoa, että se näyttää kyllä hyvin läheltä. Joo, ja kun mä alussa kuulin, että minusta mä en halunnut, se mulla tuli heti, että ei nyt tarvitse olla niin kuin sillä tavalla framilla, mutta uskon, että kun tän on nähnyt ihmiset, niin
Ja kun tätä katsoo, niin varmaan moni olisi aika mieluusti. Ja tiedätkö, jos tämmöinen roikku seinälle tai näyttäisi jollekin, että arvaa millä tämä on tehty, niin ekaksi ei tule mieleen, että ketsupilla. Ei, ja siis alun perin mä eilen, kun tästä aiheesta puhuttiin, niin sanoin, että ei sitä kevennystä saa, ei tarina, että kuka nyt ruualla leikkii. Mutta sitten kävin kurkkaamassa netissä kaverin kuvia. Ne oli niin hyviä, siellä oli siis pahtoleipää ja vaikka mitä, mutta ilman muuta, että oikea taiteilija, ei mitään pelleilyä. Ei ole. Nathan, what kind of portraits you do? All over the world? It's usually celebrity portraits, usually of the famous people from the different countries. So it's great fun to get to visit the different countries and visit the people that I'm making the portraits of as well. And maybe pop stars or something? Yes, usually pop stars, television presenters such as yourself, so it's great fun. Tämä on aika hienoa, että kun hän menee ja kiertää eri paikoissa, niin hän pyrkii aina tekemään siinä maassa. Kyllä. Olevia henkilöitä, tuttuja ja vähemmän tuttuja ja sitten maailmankuuluja pop-tähtiä ja muita. Ja ennen kaikkea, että aina kun hän menee vierailulle, niin hän ottaa sieltä tämän mallin. No, mitäs tykkäät? Niin, I like it very much. Mitä sä tykkäät? No mutta siis, kun katsoo tätä kuvaa tässä, toi jakaus, miten hiukset menee, terävä katse, siinä on kaikki se, mitä Laurissa on, kyllä. You're very good. I have to admit. Thank you. Yes. Impressed. Nathan, now you have time about, is it 40 minutes ready? About 40 minutes to finish it, yes. Okay, yeah. We are waiting. And nyt Nathan jatkaa tässä työtään. Mutta tiedätkö, mikä on surullista, kun näissä töissä on se, mä kysyin tuossa aikaisemmin Nathan, että kun ne ei säily. Ne on vain tietyn ajan ja sitten ne tuhoutuu. Tämä ei koskaan jää myös kiasmaan, ei tule seinälle. Mä olen pahoillani. Mika Tommola, hei. Näin se menee. Hyvät ystävät, aivan kohta toisenlaisiin aiheisiin. Ja kohta mennään uutisiin ja Nathan jatkaa. Thank you. Thank you. Voiko voimakkaammin puhua? Sitten tullaan taas takaisin tänne kotistudioon ja tässä on Nathan Wyburn, aivan huippuluokan muotokuva maalari Britanniasta. Hän on tällä kertaa Suomen vierailulla, mies kiertää ympäri maailmaa ja itse en sitä pyytänyt, mutta tässä nyt sitten on meikäläisen kuva ja Nathan on tätä jo noin 40 minuuttia tässä työstänyt. Nathan, how are you? Am I difficult? No, actually, you've got quite strong features in your face, so the photograph is a very good one to work from. But how can you do this so fine? I guess it's a lot of practice. I've been drawing and painting all my life, so it's just making the transition from using the traditional material to something less conventional. Yes. Ja nyt tässä näitä sanoja, hän tekee tämän ketsupista. Ja se tässä on mun mielestä kaikkein uskomattominta, että ketsupilla tehdään tällaista muotokuvaa. Kuten sanottu, hän tekee niitä ympäri maailmaa. Ja hän on, tämä on harjoittelun tulos. Hän on totta kai collegeissa opiskellut artistilinjan ja sitten yliopistossa. Ja sanoin jo aiemmin tänä aamuna, että professorit aluksi vähän ihmettelivät, kun hän rupesi käyttämään sokeria. Siis hienoa sokeria, ketsuppia, paahtoleipiä, mitä tahansa hiekkaa, josta hän rupesi tekemään muotokuvia. Ja are you unique in the world? Do you know on other artists, this kind of artists? People in the past have used, there's American artists that use peanut butter. Obviously, it's quite a famous condiment in America, but I don't think no one has used it as much as I have. So. Tämä mies on ainoa maailmassa, joka tekee näitä tänä päivänä tällä hetkellä, siis ei perinteisistä maaleista, vesiväreistä ja muista väreistä, vaan käyttää raaka-aineena muun muassa ketsuppia. Jatkamme hetken kuluttua. Huomenta jälleen, täällä ollaan tässä keittiön pöydän ääressä ja ei mikä tahansa mies, vaan Nathan täällä jatkaa tätä maalausta ja raaka-aineena on ketsuppi, eli maalina on ketsuppi. Nimittäin tämä mies tekee sellaisia portretteja, että enää tämmöiset tavalliset maalit eivät hänelle käykään. Ja minulla on ollut suuri kunnia, että olen saanut olla tässä mallina ja kyllä sitä tavattoman näköiseltä näyttää. Mies on tätä tunnin verran tehnyt. How long time do you think so it takes one portrait? Usually about an hour in total, 1 hour. Only 1 hour? Yes, about 1 hour, yeah. How is it possible so fast? Just lots of practice, I think, where I've been drawing since I was about 7 years old, so I've been practicing and practicing. It gets easier. Yes. Ja nyt kun tämä on tehty ketsupista by ketchup, how long time it lasts, this picture? It will dry, so you could probably keep it for a long time, but it'd be difficult to display it in case it run, or you couldn't frame it quite as well. So. But only this paper, no yes. glasses. Yes, that's right. No spray. No.
Why? Because it may sort of, because it's a food product, it may sort of make it disperse a little bit. It may not be as detailed as it is now. So it's quite a difficult thing to work with. Sometimes I just throw it in the bin straight afterwards, take a photograph, and that's the piece of artwork. So it's quite fun. You get to recycle it, sort of thing. But it's sort of an emotional thing to just throw it away sometimes. So. Yes. But do you think so that this gonna last some weeks or? Yes, you could keep it. Yes, it may start to smell a little bit, but that's the fun with working with unique things. But. Tämä on ihan uniikki työ ja tässä Nathanilta kysyi, että kauankohan tämä sitten kestää, kun tämä on tehty ketsupista. Ja hän sanoi, että kyllä vaikea sanoa kauanko se kestää, mutta tätä ei, jos nyt innostutte siellä kotosalla tekemään muun muassa ketsupista tällaisia, niin ei mitään laseja päälle, eikä oikeastaan mitään spreitä, että tämmöinen vaan ja sitten kannattaa ottaa siitä valokuva, että se sitten säilyy. Mitä mieltä sä, Jenni, on? On ihan näköinen. Ihan uskomatonta. On aivan uskomaton. Which one is difficult? What is my faces? Probably the eyes are the most difficult because there's a lot of detail in there to get it with the ketchup. So, but I think they're okay. Tässä hän sanoi, että vaikeinta, ainakin tässä tapauksessa oli silmät. Mutta muuten tämä on tuntunut menevän näissä minuuteissa tosi hyvin. Hey, what kind of pop stars you have done or some? I've made portraits of Lady Gaga, Jessie J, Michael Jackson, and then famous portraits of Simon Cowell and the Queen, obviously where I'm from, Britain. The royal family are quite prominent, and portraits of Princess Kate and Prince William, so all different sorts of portraits. Do Lady Gaga has his own portrait? She hasn't, no. Portrait. It'd be nice to get it to her, so maybe one day I'll be able to give it to her. Tässä hän tekee totta kai myöskin näitä pop-tähtiä ja maailmantähtiä ja maalaa heitä. Tässä tuli Lady Gaga ja sitten Michael Jacksonia ja niin poispäin. Ja myöskin koko Englannin royal family, eli kuninkaallinen perhe, kuningatar, sitten prinsessa Kate ja niin poispäin. Ja osalla on hänen töitään, mutta hän toivoo, että muun muassa Lady Gaga saisi sitten, että hän saisi henkilökohtaisesti ojentaa Lady Gagalle tämän oman työnsä. How much you travel all over the world? Quite a bit. I've got to appear on a talent show in Madrid. Got to do the Toothpaste Commission in Istanbul. Had interviews as far as Japan and the USA. So it's brilliant because growing up I never get to experience these places, and now my artwork and my career gets to take me to them. So it's very exciting. Ja totta kai tämä laji vie hänet sitten eri puolille maailmaa. Yhdysvallat, sitten talenttikilpailussa, oliko se nyt, oli Madridissa, Istanbulissa ja niin poispäin. Mika, kun olit täällä jo Tommola, Mika on ollut hienoa, sä oot ollut touhuis mukana täällä myöskin aamulla ja iltaan tästä teet, niin mitäs sanot? On se kyllä sinun näköinen. Mieti missä sarjassa painit. On Prinssi William ja kuningatar ja Lauri Karhuvaara. Huikea hyvä työ. Joo. En muuta sano. Ja nyt me voidaan muuten vaihtaa rooli, koska nyt mä voin kysyä sitten niin kuin iltaa varten, että Lauri Karhuvaara, oletko sinä tyytyväinen työhösi? Tämä on paljon parempi kuin mitä mä oon. Ihan totta. Mä oon jopa vähän niin kuin otettu tästä. Ihan kyllä. Ja sitten se, kun kuulin, että niin kuin tulee brittiläinen taiteilija, joka tekee ketsupista muotokuvia ja käykö sulle, että sun kuva lähetetään. Mä sanoin, no kyllähän se varmaan. Mutta kyllä säkin varmaan ajattelit eilen, kun kuulit tästä, että Nathan tulee ja hänen tämä maalinaan on ketsuppi. Mitä sinä ajattelit? No kyllä mä ajattelin, että ei ruoalla leikitä. Äiti on sanonut näin jo kauan sitten, mutta täytyy myöntää, että on se sen verran hyvä. Nathan, could I ask you to hold it up and to put it at his face, so we could see what it looks like? No problem. To compare if it's the real Lauri, as we say in Finland. Katsotaan, onko se oikea Lauri, näyttääkö se siltä. Mites, onnistuuko se noin kamerateknisesti? Onnistuu. No niin, nyt katsojat, saa itse, eikö olekin? Aivan miehen näköinen. Enkä nyt vähän tulee ylikorostusta nyt tässä meikäläiselle. It's very good. Yes. Thank you, Nathan. Thank you, Nathan. Very much. Thank you. Huomenta jälleen, täällä ollaan tässä keittiöpöydän ääressä ja
Ei mikä tahansa mies, vaan Nathan täällä jatkaa tätä maalausta ja raaka-aineena on ketsuppi, eli maalina on ketsuppi. Nimittäin tämä mies tekee sellaisia portretteja, että enää tämmöiset tavalliset maalit eivät hänelle käykään. Ja mulla on ollut suuri kunnia, että olen saanut olla tässä mallina ja kyllä sitä tavattoman näköiseltä näyttää. Mies on tätä tunnin verran tehnyt. How long time do you think so it takes one portrait? Usually about an hour in total, 1 hour. Only 1 hour? Yes, about an hour, yeah. How is it possible so fast? Just lots of practice, I think, where I've been drawing since I was about 7 years old, so I've been practicing and practicing. It gets easier. Yes. Ja nyt kun tämä on tehty ketsupista, by ketchup, how long time it lasts, this picture? It will dry, so you could probably keep it for a long time, but it'd be difficult to display it in case it run, or you couldn't frame it quite as well. So. But only this paper, no Yes. glasses, Yes, that's right. no spray. No. Why? Because it may sort of, because it's a food product, it may sort of make it disperse a little bit. It may not be as detailed as it is now. So it's quite a difficult thing to work with. Sometimes I just throw it in the bin straight afterwards, take a photograph, and that's the piece of artwork. So it's quite fun. You get to recycle it, sort of thing. But it's sort of an emotional thing to just throw it away sometimes. So. Yes. But do you think so that this gonna last some weeks or? Yes, you could keep it, yes. It may start to smell a little bit, but that's the fun with working with unique things. But Tämä on ihan uniikki työ ja tässä Nathanilta kysyy, että kauankohan tämä sitten kestää, kun tämä on tehty ketsupista. Ja hän sanoi, että kyllä vaikea sanoa kauanko se kestää, mutta tätä ei, jos nyt innostutte siellä kotosalla tekemään muun muassa ketsupista tällaisia, niin ei mitään laseja päälle, eikä oikeastaan mitään spreitä. Että tämmöinen vaan ja sitten kannattaa ottaa siitä valokuva, että se sitten säilyy. Mitä mieltä sä, Jenni, on? On ihan näköinen. Ihan uskomatonta. On kyllä. aivan uskomaton. Which one is the difficult? What is my faces? probably the eyes are the most difficult because there's a lot of detail in there to get it with the ketchup. So, but I think they're okay. Tässä hän sanoi, että vaikeinta, ainakin tässä tapauksessa oli silmät. Mutta muuten tämä on tuntunut menevän näissä minuuteissa tosi hyvin. Hey, what kind of pop stars you have done or some? I've made portraits of Lady Gaga, Jessie J, Michael Jackson, and then famous portraits of Simon Cowell and the Queen, obviously where I'm from, Britain. The royal family are quite prominent, and portraits of Princess Kate and Prince William, so all different sorts of portraits. Do Lady Gaga has his own portrait? She hasn't, no. Portrait. It'd be nice to get it to her, so maybe one day I'll be able to give it to her. Tässä hän tekee totta kai myöskin näitä pop-tähtiä ja maailmantähtiä ja maalaa heitä. Tässä tuli Lady Gaga ja sitten Michael Jacksonia ja niin poispäin. Ja myöskin koko Englannin royal family, eli kuninkaallinen perhe, kuningatar, sitten prinsessa Kate ja niin poispäin. Ja osalla on hänen töitään, mutta hän toivoo, että muun muassa Lady Gaga saisi sitten, että hän saisi henkilökohtaisesti ojentaa Lady Gagalle tämän oman työnsä. How much you traveled all over the world? Quite a bit. I've got to appear on a talent show in Madrid. Got to do the Toothpaste Commission in Istanbul. Had interviews as far as Japan and the USA. So it's brilliant because growing up I never get to experience these places, and now my artwork and my career gets to take me to them. So it's very exciting. Ja totta kai tämä laji vie hänet sitten eri puolille maailmaa. Yhdysvallat sitten talenttikilpailussa, oliko se nyt, oli Madridissa, Istanbulissa ja niin poispäin. Mika, kun olit täällä jo Tommola, mikä oli hienoa, sä oot ollut touhuis mukana täällä myöskin aamulla ja iltaan tässä teet, niin mitäs sanot? On se kyllä sinun näköinen. Mieti missä sarjassa painet on Prinssi William ja kuningatar ja Lauri Karhuvaara. Huikea hyvä työ. Joo. En muuta sano. Ja nyt me voidaan muuten vaihtaa rooli, koska nyt mä voin kysyä sitten niin kuin iltaa varten, että Lauri Karhuvaara, oletko sinä tyytyväinen työhösi? Tämä on paljon parempi kuin mitä mä oon, ihan totta. Mä oon jopa vähän niin kuin otettu tästä. Ihan kyllä. Ja sitten se, kun kuulin, että niin kuin tulee brittiläinen taiteilija, joka tekee ketsupista
muotokuvia ja käykö sulle, että sun kuva lähetetään? Mä sanoin, no kyllähän se varmaan. Mutta kyllä säkin varmaan ajattelit eilen, kun kuulit tästä. Että Nathan tulee ja hänen raaka tai tämä maalinaan on ketsuppi. Mitä sinä ajattelit? No kyllä mä ajattelin, että ei ruoalla leikitä. Äiti on sanonut näin jo kauan sitten, mutta täytyy myöntää, että on se sen verran hyvä. Nathan, could I ask you to hold it up and to put it at his face yes, so we could see what it looks like? No problem. To compare if it's the real Lauri, as we say in Finland. Katsotaan, onko se oikea Lauri, näyttääkö se siltä. You can show it. Onnistuuko se noin kamerateknisesti? Onnistuu. No niin, nyt katsojat, saa itse, eikö olekin? Aivan miehen näköinen. Enkä mä nyt vähän tulee ylikorostusta nyt tässä meikäläiselle. It's very good. Yes. Thank you. Thank you, job. Nathan. Thank you, no problem. Very much, very much. Thank you. Huomenta jälleen, täällä ollaan tässä keittiöpöydän ääressä ja ei mikä tahansa mies, vaan Nathan täällä jatkaa tätä maalausta ja raaka-aineena on ketsuppi, eli maalina on ketsuppi. Nimittäin tämä mies tekee sellaisia potretteja, että enää tämmöiset tavalliset maalit eivät hänelle käykään. Ja mulla on ollut suuri kunnia, että olen saanut olla tässä mallina ja kyllä sitä tavattoman näköiseltä näyttää. Mies on tätä tunnin verran tehnyt. How long time do you think so it takes one portrait? Usually about an hour in total, 1 hour. Only 1 hour? Yes, about an hour, yeah. How is it possible so fast? Just lots of practice, I think, where I've been drawing since I was about 7 years old, so I've been practicing and practicing. It gets easier. Yes. Ja nyt kun tämä on tehty ketsupista by ketchup, how long time it lasts, this picture? It will dry, so you could probably keep it for a long time, but it'd be difficult to display it in case it run, or you couldn't frame it quite as well. So. But only this paper, no Yes. glasses, Yes, that's right. no spray. No. Why? Because it may sort of, because it's a food product, it may sort of make it disperse a little bit. It may not be as detailed as it is now. So it's quite a difficult thing to work with. Sometimes I just throw it in the bin straight afterwards, take a photograph, and that's the piece of artwork. So it's quite fun. You get to recycle it, sort of thing. But it's sort of an emotional thing to just throw it away sometimes. So. Yes. But do you think so that this gonna last some weeks or? Yes, you could keep it. Yes, it may start to smell a little bit, but that's the fun with working with unique things. But. Tämä on ihan uniikki työ ja tässä Nathanilta kysyy, että kauankohan tämä sitten kestää, kun tämä on tehty ketsupista. Ja hän sanoi, että kyllä vaikea sanoa kauanko se kestää, mutta tätä ei, jos nyt innostutte siellä kotosalla tekemään muun muassa ketsupista tällaisia, niin ei mitään laseja päälle, eikä oikeastaan mitään spreitä. Että tämmöinen vaan ja sitten kannattaa ottaa siitä valokuva, että se sitten säilyy. Mitä mieltä sä, Jenni, on? On ihan näköinen. Ihan uskomatonta. On kyllä. aivan uskomaton. Which one is the difficult? What is my faces? Probably the eyes are the most difficult because there's a lot of detail in there to get it with the ketchup. So, but I think they're okay. Tässähän sanoo, että vaikeinta, ainakin tässä tapauksessa oli silmät. Mutta muuten tämä on tuntunut menevän näissä minuuteissa tosi hyvin. Hey, what kind of pop stars you have done or some? I've made portraits of Lady Gaga, Jessie J, Michael Jackson, and then famous portraits of Simon Cowell and the Queen, obviously where I'm from, Britain. The royal family are quite prominent, and portraits of Princess Kate and Prince William, so all different sorts of portraits. Do Lady Gaga has his own portrait? She hasn't, no. Portrait. It'd be nice to get it to her, so maybe one day I'll be able to give it to her. Tässä hän tekee totta kai myöskin näitä pop-tähtiä ja maailmantähtiä ja maalaa heitä. Tässä tuli Lady Gaga ja sitten Michael Jacksonia ja niin poispäin. Ja myöskin koko Englannin royal family, eli kuninkaallinen perhe, kuningatar, sitten prinsessa Kate ja niin poispäin. Ja osalla on hänen töitään, mutta hän toivoo, että muun muassa Lady Gaga saisi sitten, että hän saisi henkilökohtaisesti ojentaa Lady Gagalle tämän oman työnsä. How much you traveled all over the world? Quite a bit. I've got to appear on a talent show in Madrid. Got to do the Toothpaste Commission in Istanbul. Had interviews as far as Japan and the USA. So it's brilliant because growing up I never get to experience these places, and now my artwork and my career gets to take me to them. So it's very exciting.
Ja totta kai tämä laji vie hänet sitten eri puolille maailmaa. Yhdysvallat sitten talenttikilpailussa. Oliko se nyt, oli Madridissa, Istanbulissa ja niin poispäin. Mika, kun olit täällä jo Tommola, Mika, mikä oli hienoa, sä oot ollut touhuis mukana täällä myöskin aamulla ja iltaan tässä teet, niin mitäs sanot? On se kyllä sinun näköinen. Mieti missä sarjassa painit. On Prinssi William ja kuningatar ja Lauri Karhuvaara. Huikea hyvä työ. Joo. En muuta sano. Ja nyt mä voidaan muuten vaihtaa rooli, koska nyt mä voin kysyä sitten niin kuin iltaa varten, että Lauri Karhuvaara, oletko sinä tyytyväinen työhösi? Tämä on paljon parempi kuin mitä mä oon. Ihan totta. Mä oon jopa vähän niin kuin otettu tästä. Ihan kyllä. Ja sitten se, kun kuulin, että niin kuin tulee brittiläinen taiteilija, joka tekee ketsupista muotokuvia ja käykö sulle, että sun kuva lähetetään. Mä sanoin, no kyllähän se varmaan. Mutta kyllä säkin varmaan ajattelit eilen, kun kuulit tästä, että Nathan tulee ja hänen tai tämä maalinaan on ketsuppi. Mitä sinä ajattelit? No kyllä mä ajattelin, että ei ruoalla leikitä. Äiti on sanonut näin jo kauan sitten, mutta täytyy myöntää, että on se sen verran hyvä. Nathan, could I ask you to hold it up and to put it at his face, yes, so we could see what it looks like? No problem. To compare if it's the real Lauri, as we say in Finland. Katsotaan, onko se oikea Lauri, näyttääkö se siltä. Mites, onnistuuko se noin kamerateknisesti? Onnistuu. No niin, nyt katsojat saa itse, eikö olekin? Aivan miehen näköinen. Enkä mä nyt vähän tulee ylikorostusta nyt tässä meikäläisellä. It's very good. Yes. Thank you, Nathan. Thank you, Nathan. Very much. Thank you.